Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä. Mä haluan kotiin. En minä maksa mitään! Hei! No niin. Ei vittu! Hei! Siikahan se siellä! Siika, siika, siika! Tulkaa kahtoo! Hei tuu mieleen. Hei tuu mieleenkä tollasen henkilön kanssa. Hei tuu mieleenkä! Te! Jumalauta mikä mökkö! Mä en pääse kotiini! Nonni! Hei haloo!